Mulla olisi tässä tämmönen 78 vanha savikiekko. Tää on Columbia leipolla. Siinä on tommonen nätti punainen toi leipoli tossa. Ja tämä levy on Mä unta näin, tango. Laulaa Euken Malmsteen, säveltänyt J. Kauhanen, sovitus R. Esko. En tiedä miltä vuodelta tää on. Rytmipojat, Euken Malmsteenin johdolla, vai mitä tuossa lukee. Jotain semmoista. Kuitenkin mä en näitä oikeastaan missään voi soittaa, tai tietysti tuossa Iläksaksalaisessa voisi soittaa, mutta nämä on niin vanhoja ja tämmöisiä, että mä näitä soitan, niin mä ajattelin, että jos tästä... Se on aika naarmonenkin, mutta mä kyllä pesin sen, että se on puhdas, vaikka siinä on vähän tuommoista. Niin mä ajattelin, että jos tästä tekisi kellon. Mä oon aina halunnut tämmöistä levykelloa ja mä valitsin sen takia tämän 78 levyn. Tää on vähän pienempi kuin toi 33, tää ei ole niin iso. Ja se, mikä mä pistän tonne, niin se noi mun viisarit, mitä mä löysin tässä tämmösiä kaikkia kellon osia, niin mä kattelin, että onko mulla tarpeeksi näitä osia ja näitä tommosia, että sais muutaman numeron siihen laitettua näitä. En mä kaikkia numeroita meinaa laittaa, mut mulla olisi ollut täällä olisi tämmösiä hopeenvärisiä viisareita ja toisen puolella sinistä. Mä ajattelin, että tämmöset vähän niinku brass kullatuvärit, että tommoset ehkä sopis kaikkiin parhaiten tohon, et ne vähän mätsää tohon Columbiaan. Tommoset, niin jos tästä saataisiin tehtyä tommonen kello ja mä löysin, mulla oli tämmöisiä kellon koneistoja täällä, mä kattelin, että mikä niistä olisi sopiva siihen. Mut tässä on nämä, no toiset viisarit, tähän sopii vaan semmoset omat viisarit, tai noi, mitkä näitä nyt sit sanotaan, onks ne, mä en tiedä, mutta no samapa tuo. Kuitenkin, niin mä ajattelin, että tässä on tämmönen, kun mä löysin, mikä sopisi tähän ja tässä oli sitten ensimmäisenä tuli semmonen, että täytyy miettiä, että kummalle puolelle. Toisella puolella tässä on suvituulet. Tällä puolella on Mä unta näin. Mä ajattelin, että toi Mä unta näin, niin se sopisi siihen, vaikkei sitä nyt kukaan tuo pysty sitten lukemaan seinällä. Mutta kuitenkin tämä koneisto pistäisi tohon, mutta tuo reikä on vähän liian pieni tähän. Se ei mene ihan tuosta läpi, niin täytyy ensimmäisenä porata se. Nämä on muuten semmosia sitten nämä levyt, että nämä hirveän helpolla nämä pikkusenkin vääntää, niin nämä halkeet. Täytyy olla hirveän varova näiden kanssa, mutta me saatais tuota reikää tuosta vähän isonnettua varovasti. Ilman, että se levy menisi halkeisi. Just sen verran, että saadaan toi koneisto mahtumaan. Ja mä tosiaan laitan tän Mä unta näin tänne ulkopuolelle näkymään tulemaan. Et toi koneisto laitetaan niin, että tulee toi patteri tonne alas. Se oli ihan oikein kokoinen toi terä, että se ei paljon tarvinnut sen verran, että siitä vähän otti. Ja noin. Se sopi siihen sitten. Siinä on tommonen pikka, kun tulee siihen. Ja sitten siinä on nämä vähän tämmöisiä pieniä osia näin puutyöläiselle näperellä tämmöisten kanssa. Kun ei ole mikään, nämä olisi enemmän semmoisia kelloseppä. Timma, mikä se olisi? Jalokivi. Nehän näpertelee tämmöisten pienten kanssa. Onkohan tämä muuten oikea mutterikaan tähän? En tiedä. Kyllä se siihen sopii, kun sen saisi siihen menemään. Niinköhän se siitä lähtee. Nämä on niin pieni, ettei näitä osia paljon näkään aina, mutta kyllä se nyt siihen saatiin. Ja laitetaan niin tosiaan, että tuo patteri jää tuonne alapuolelle. Tiukkaan se siihen. Ei se nyt hirveän tiukka tarvi olla, ettei tuo levy taas halkee. Se on siinä. Sitten siihen seuraavaksi piti laittaa näitä tämmösiä. Kumpis puoli näistä on muuten toi kiiltävämpi? Se on tämä puoli. Ja toi ei tarvi mitään muuta kuin, mä luulen, toi ensimmäinen pieni viisari, se vaan painetaan tuohon. Noin. Sitten laitetaan toi isompi viisari tuohon päälle. Mä luulen, että tässä koneistossa oli semmonen, että onko tää muuten oikein päin, tuo kiiltävämpi puoli päälle päin on.
Mä luulen, että tässä oli semmonen, että siihen täytyy laittaa tommonen nää... Katsotaas nyt, miten tää saadaan tähän, missähän päin se on täällä. Mä luulen, että tähän tulee tommonen mutteri päälle. Menen nyt sinne. Nää on kyllä semmosia, että näitten kanssa kyllä saa pelata. Noin, se meni kyllä sinne. Kyllähän siinä taas oli työtä. Mutta toikin mutteri on niin pieni, että saako sen edes tonne. No, ihme, että se meni. No niin, nyt me ollaan jo paremmalla puolella, noin. Nyt siinä on nämä molemmat on paikalla. Tuon voi muuten vähän tuossa kiristää, ettei se jää, ettei se lähde auki. Tulee tuommoisella pienillä. Tämä on kyllä niin näpertelyä tämmönen, mutta jos tämä onnistuu, niin tästä tulee kyllä hieno kello. Noin, painetaan tota vähän alas. Täytyy sitten katsoa. No, me ollaan me nyt päästy jo tähän vaiheeseen. Et mä en vielä paa tota sekuntiviisaria siihen, kun mun täytyisi nyt ensimmäisenä saada noin. Laitetaan nämä, täytyisi saada noin numerot jotenkin tohon silleen, että mä en nyt mitään muuta tee, kun mä otan ihan tälleen silmällä näin. Laitan niin, että ne olisi suoraan tossa. Kaikki on suora, jos sitä katsoo ja se näyttää suoralta, niin silloin se on suora. Et monta kertaa ei mitään muuta siihen tarvi. Sama rakennuksissa, että jos joku näyttää suoralta, niin se on suora. Ja jos se näyttää vinolta, niin se on vino silmään. Et se on ihan sama, mitä joku levulivatupassi sit näyttää. Sillä ei ole mitään merkitystä. Noin. Mites me saadaan sitten nämä, mulla on muuten tossa on noin kuutonen, kaksi kuutosta, mutta on toisen kuutosen kääntää ylös alasin, siitä tulee 9. Ja siinä on kolmonen ja siinä on kakkonen, toi on joku oranssivärinen, ei me semmoista laiteta. Tossa on muuten toi, se on vähän vääntynyt, mulla voi olla parempi tuo, mutta siinä on 1 ja 2, tulee 12. Mulla on tässä tämmöistä liimaa. On antaakse tuommoista. Täällä on semmoisia koottavia muovi, kun koottiin semmoisia aikoinaan autoja ja laivoja ja lentokoneita, niin tää on siitä tullut ja laitan sitä vähän tätä liimaa tuohon tuommoisen muovi tämmöisen päälle tuohon noin. Tätä ei tosiaan tarvitse paljon ja mä ajattelin, että tää kun tää on kaikki niinku samanlaista vainalia muovia kuin on ne koottavat, niin tää ehkä sopii tähän hyvin. Otetaan tosta ensin toi kuutosnumero ja mä otan tosta tommosella hammastikulla tosta. Hammastikulla laitan vähän tänne. Sitä ei tosiaan tarvi paljon siihen laittaa, ettei se hirveästi sit leviä. Sama kuin koottavissa, että pienenä kun niitä koottiin, niin oli aina tuli liikaa liimaa ennen kuin se noppi. Että ne ei tarvi kuin ihan pieni tippa vaan liimaa. Niin niin. Mä oikeesti mä käännän ton, kun tää on nyt kuutonen, niin mä käännän ton pois tosta ja mä käännän tän pitkän viisarin, kun mä haluun niin, että se tulee sen ulkopuolelle, niin mä luulen, että se on siinä aika hyvä. Eiks toi nyt näytä, että se olisi aika suora ja sit suunnilleen tohon kohti. Tolleen painetaan vähän sitä siihen. Se ei muuta tarvi, niin siinä on nyt sit se ensimmäinen. Kuutonen tulee siihen, se näyttää suoralta, aika suoraa alta ton. Sitten mä koitan saada tonne ton 12, käännetään toi pitkä viisari tonne niin kuin suoraan ylös. Tähän voisi laittaa semmoisen templatein, olisi voinut laittaa vaikka netistä ladata ja sillä piirtää tai jollakin muulla, mutta mä en nyt viitti, kun tää on enempi tämmönen vähän niin kuin koriste tarkoitukseen kanssa. Laitetaan tosta. Ensin tuohon ykköseen. En tiedä tarvisiko, voisiko sitä ottaa suoraan tuolta.
Kyllä se melkein on parempi laittaa tällä tikulla, kun tuottaa suoraan tuubissa, tulee liian paljon sitä. Se ei tarvitse kuin ihan vähän tuota liimaa tuohon. Sitten jos tuo ykkönen saadaan tuonne suunnilleen samalle kohti, missä tuo kuutonen on. Tulee tuohon. Siihen laitetaan sitten kakkonen viereen. Eikö se nyt ole siinä suunnilleen? Jos me nyt käännetään toi tuolta, niin siihen jää noin paljon. Se on aika lähellä, jos siihen vähän voisi ottaa tolleen. Noin. Jos sit vähän jää liimaa tulee noin, niin sitä voi sit vähän siitä kyllä, kun se kuivaa, niin se voi sit vaikka kynnellä tai silleen raaputtaa pois. Et se ei ole niin tärkeetä. Tai iso huolenaiheet. Tää nyt on tosiaan, tää on tämmönen, tuo levykin on vähän naarmunen, ja, mutta se antaa sille vaan semmoista enempi niinku, että se on niinku luonnollinen, kun se on vanha, niin ei se tarvi olla kiiltävä uusi, mikä on just tehty, kun se on. Tääkin levy on varmaan joskus 50, olisiko, milloin ne lopetti näitä tekemään, 60-luvun alussa 50-luvulla, vai tehtiinkö näitä jo 50-luvulla? Loppupuolella, että taidettiin vielä joskus painaa, että noin, ja sitten tämä toi kakkonen tänne ton ykkösen viereen, noin, ja taas onko ne nyt suunnilleen siinä, no se näyttää nyt ainakin silmään tarpeeksi suoralta, että siinä on 12 ja 6, sitten käännetään toi tonne. Se on nyt siinä aika. Tolleen vaan, et. Mä en tiedä, jos mä noitten väliin sit laitan mitään, ku. Mähän voisin tietysti, mulla on tämmöset samanlaista tosi pätkiä, mistä vois tehdä semmosia pieniä vaan, ei numeroita, mut semmosia ihan pieniä, niinku samanvärisiä kullattuja tämmösiä, millä sit vois sen aina näiden numeroiden väliin. Mä en usko, että mä laitan mitään, kun siihen tulee liian paljon. Mä tavallaan haluan, että toi levy on siinä niin kuin se pääasia, mikä näkyy. Ja tosta kolmonen. Noin, eikö se ole hyvä? Mun mielestä se näyttää aika hyvältä, että siinä on nyt 12. Olisiko se vähän alemmaksi tolleen? Noilla paikkeilla ehkä tossa. Joo. Se saa jäädä siihen. 12, 3, 6. Mikäs meiltä puuttuu 9 sieltä? 9 numero puuttuu. Tää on tämmöstä kivaa hommaa, jos ei ole mitään muuta tekemistä. Niin voi tämmösiä näperellä ja askarella tässä aikansa kuluksi. Mulla olisi huomenna pitää mennä yhtä mummoa taas auttamaan sen tietokoneella. Siellä on taas jotain probleemia, niin mennään katsomaan. Mutta tänään tehdään kelloja. Vähän tohonkin liimaa noin. Ja sitten tää pitää panna niin kuin ylös alasin tämä kuutonen tänne. Käännetään tämä taas tonne. Pudotetaan toi tohon. Noin. No, pistän nyt se käsikin siihen liimaan. Nerokasta. Todella nerokasta. Katsotaan, onko se nyt sitten siinä. Tosiaan noita liimoja voi vähän, jos siitä tulee yli, niin voi vähän sitten ottaa pois. Mä en nyt tiedä sitten, että toi iso viisari vähän on tossa, ei, tai pitkä. Niin. Eiköhän se ole siinä, se on aika hyvä nyt. Mä jätän sen nyt tolleen. Se on suunnilleen tossa. Kyllä se sitten kun se toimii, niin se on ihan hyvä siinä. Noin. Ne menee nyt siinä aika hyvin. Suunnilleen saman matkan päässä tommonen. Mä luulen, että jätetään se tälleen näin. Eikö se ole ihan hienoja? Sitten laitetaan toi
mulla on tämä sekunti viisari tai tämä. Mä luulen, että mulla on tuolla jossain uusi, mun täytyy katsoa, mut kun tää nyt sattuu oleen tässä, niin laitetaan tämä tähän. Se ei tarvitse kuin painaa vissiin tonne. Niin tai luuliset. Kyllä se siellä on ollut. Tää on ollut joskus joku. Mä en muista, onko tää ollut tuossa Suomi-kellossa tai missä tää on ollut. Meinaan tää koneisto. Mullahan on nyt siinä uusi, kun se ei tahtonut toimia. Noin. Menihän se sinne. En tiedä sit, jos tää nyt lähtee toimimaan tai ei, mut toi levy täytyy nyt sit pyyhkiä ja vähän silleen, että joo, siinä. Nyt katsotaan sitten, pistetään sinne, onko mulla täällä batteria. Kyllä tää hyvä tulee, sit kun tää on seinällä, niin se näyttää kyllä ihan hyvältä. Tää koneistokin on vielä täällä vähän, täytyy kiristää noi kaikki sit tossa vielä, mut tälleen täältä sitten, ennen kuin laittaa sen seinälle, niin nämä kaikki täältä laittaa niin, että ne on kireellä kattoo. Mä nyt enempi niinku katon ensin, että koitan, että ne kaikki sopii tähän ja ennen kuin tekee liian paljon sit tolleen. Nää on sit helppo täältä näin jälkeenpäin kiristää ja vähän pyyhkiä tätä ja kiillottaa. Jos mulla olisi jotain spreitä, niin spreijaisi siihen. Sitten tuosta ottaa vähän noita liimoja, kliinata pois tuolla Q-tipillä ja tuolla alkoholin, mä uskon, että voi toimia siihen hyvin. Mutta ei se mitään, ei ne edes näy tuolla, kun se on, sit, kun se on tuolla seinällä tälleen. Mulla on tuo keittiössä paikka sille, mihin tää tulee. Noin, katsotaan, jos se lähtisiköhän se toimimaan. Siinä olisi nyt sitten batteri paikalla ja se on muuten oikeassa ajassakin nyt. Tuommoinen siitä tuli ja vähän sitä voi nyt tuossa pyyhkiä ja vähän puhdistaa. Ja sitten täytyy laittaa se tonne, mihin mä ajattelin tämän laittaa, tälle hyvä paikka tuolla. Tuonne keittiöön semmoiseen nurkkaan. Ja siinä se on. Kello on nyt tulee 1:30 päivällä ja siinä on Kolumbian Mä unta näin. Joo, se sopii hyvin tonne. Mä aina näen noita unia tuolla. Mä unta näin. Vanha 78. Savikiekko. Nyt laitetaan tosiaan se tonne seinään ja katsotaan miltä se näyttää siellä seinässä. Se on nyt tuolla paikalla, tuolla kaapin ja tuon seinän välissä, mihin mä sitä ajattelin laittaa. Ja se on hyvä paikka sille. Se muuten toimiikin hyvin ja sopii hyvin toi musta valkoinen ja sitten toi punainen, tommonen tummanpunainen Kolumbia leipoli siellä, niin siellä se nyt on. Mä unta näen. Tommonen kello siitä tuli ja täällä on muuten, tässä mulla on tämmönen Soniki, että tässä on CD-soitin. Mä kerran löysin tän tuolta. Se oli heitetty pois semmoiseen kierrätykseen, niin mä otin sen sieltä, eikä tässä ollut mitään vikaa. Et kaikki toimii tässä ja täällä on muuten tämmönen. Täällä on näköjään meitä viihdyttänyt, täällä keittiössä on viihdyttänyt tämä Paula Koivuniemi. 40 markkaa, black and white ostettu, mikä lienee kauppa onkin. Et joo, tämmöstä CD:tä tässä on sit soiteltu viimeksi näköjään, kun täällä on kokkailtu. Ja joo, tääkin on Sonin soitin. Ja tää on hirveän hyvä, aika hyvä ääneltäkin, että en tässä ole kuin radio ja CD, mutta kuitenkin tonne päälle se nyt sit tuli. Tuolla se kello on. Komea levykello. Eikä ollut vaikea tehdä ja eikä siinä mennyt kuin muutama minuutti. Joo, se sopii hienosti. Oikein tyytyväinen, 5/5 tolle kellolle. Ei olisi voinut parempi tulla.